Rocker. Tota... Me lähtiin se juoksemassa tuossa näin ja niisten perässä. Tota... Se meni aika lujaa, että... Me yritettiin saada sitä kyllä kiinni, mutta sit oli niin pimeitä, että se meni sinne mettään piiloon. Se heitti kuperkeikkaa sitten siinä, niin me ei edes tunnettu sitä, että... Tota varmaan pitäisi tuossa yrittää uudestaan, että jos tota vaikka saisi sen kiinni, että kun se olisi kumminkin se ihan mukava sille, jos jänikset vaan jättää se rauhaa, että tota... Mä sen kummempaa, että tota... Niin... Mä en tota... Joo... No niin, no mitäpä jatkaa. Lähti se. Se varmasti Rocker. Se tuli tätä. Oh,
nappiin. Ihan peukalossa. Kuinka rakeri? Mulla ei laari murra. Okei! Anna mennä! Thank you.